Miten sä voit olla ihastunut johonkin Lariin? Se on pelkkä herneaivoinen ääliö. Sen lisäksi se kiusaa sua minkä kerkii. Jätkä kerjää niin turpaansa. Se kova jätkä esittäminen on vaan ulkokuorta. Ei se pohjimmiltaan oo semmonen. Lari, anna haali, sä oot niin herkkä poika. Tiesit sä, että Elias tykkää susta? Noin todellakaan. Älä me laittaa sitä pois tähän ykkössettiin. Siis mä en kuuntele tuota hinttiä enää sekuntiakaan. Mut ei, miltä sus nyt tuntuu, kun sun kullanmussukkas paljastui toffeen pakkaan ja salarakkaaksi? Ei turpa kiinni. Onks tää sun ihastus sit kenties yksipuolista vai onks Larikin ihastunut? Voi helvetti! Koko koulu kuuli, mitä me puhuttiin. Siisti.